Mutta SM-pronssia, aplodit Alexander Lindholmille ja tallille. Pientä tietoa tulee täältä. Nyt on sitten aika kinkkinen homma. MM-mitaleiden suhteen. GT30 viimeinen startti. Päästään. Ja sitten mennään miljoonaa. 10 kierrosta. Nyt ratkeaa MM-mitali. Ladislavkin on hopeassa kiinni. Sara Pakaet voi vielä tehdä nousu. Ensimmäinen Kotti käy korkealla. Ladislav Kotti. Ja punainen lippu nousee. Siellä on Kaato. Eikä punainen lippu nousee. Tämä erä ja startti uusitaan. Restart! Restart now!